Talon Tolik oli ostanut itselleen työhuone, kellari, johon tulisi flipperi, makuuhuone, jossa olisi taulu, televisio ja peliasema, sarjakuvakirjastoa koko seinän mitalta, kylpyhuone, jossa olisi katossa kauko-ohjaimella toimivat tuikut, terassilla lepotuoli ja aurinkolyhtyjen seppele, keltaiset tyynyt ja abstraktikuvioinen matto. Kaiken tämän Tolik kuvitteli etsiessään itselleen taloa, jossa kukaan ei määräisi mitä ja miten pitää tehdä, jossa hän ei ottaisi huomioon kenenkään tarpeita ja missä ei olisi sisaren kanssa yhteistä huonetta, jonka jakamiseen sisar on valinnut särmin, pinkkiä japanilaista sakuraa. Talossa ei olisi opiskelutoverien kanssa jaettuja kerrossänkyjä, joissa nämä peitteiden alla rakastelevat tyttöystäviensä kanssa. Ei olisi yhteisiä paistinpannuja ja kattiloita, vaan tehosekoitin, joka murskaisi smoothien jäät ärjyen niin, että talo raikuu. Ei olisi myöskään partasuita, vahvasti partavedeltä ja hiuskeeliltä haisevia turkkilaisia opiskelijoita ja heidän rakkausseikkailuja janoavia tyttöystäviään. Ei olisi myöskään ei-opiskelijanaapuria, surumielistä Raulia, jolla oli pohjattomat silmät ja jolla pauhasi koko ajan suoraan tai kuulokkeista yksitoikkoinen, pohjattoman surullinen, raskas death metal. Tuo musiikki soi Tolikin korvissa ulkona ja kylpyhuoneessa, ja kun hän sukelsi pää edellä mereen, niin jopa sielläkin kalat aukoivat suutaan death metalin tahtiin. Ja mikä tärkeintä, talo sijaitsi täsmälleen 4000 kilometrin päässä kotoa, ja siksi äiti ei toisi ämpärillistä kirsikoita, ei pakottaisi hakemaan torilta hilloaprikooseja, eikä lahjoittaisi saksanhirvipeittoa, jonka oli jo aikoja sitten pannut syrjään Tolikia varten. Kun rahaa oli lopulta tarpeeksi, Tolik kävi etsimään. Valmista taloa hän ei halunnut, koska sellaista ei olisi valmiina. Niinpä Tolik etsi sellaista, joka muuttuisi hänen unelmiensa taloksi. Sitä paitsi itse vieraan laatikon uudelleen syntymisen ja omaksi valtakunnaksi muuttumisen prosessista piti tulla oma nautintonsa. Helmikuussa Tolik allekirjoitti kauppasopimuksen. Pienehkö talo, jossa oli potentiaalia, salaisia huoneita ja kellari. Flipperin Tolik oli ostanut etukäteen. Se odotti Raulin autotallissa ja joka lupasi makoisaa individualismia hedonismilla ja lapsenmielisyydellä maustettuna. 3 päivää sen jälkeen, kun Tolik oli tullut omilla avaimillaan taloon, istuutunut vanhalle sohvalle, jonka kultakirjailuissa tyynyissä oli vihreät tupsut, ja katsellut seinällä riippuvaa paimenidylliä hevosineen, alkoi sota. Ja jo 5. päivänä hän haki rajalta äidin, sisaren, enon, Rihorivnan ja Polinan.